mut sit sä pikkasen jäädyt. Jos hän tuli tänne muuten vaan kavereiden kanssa hengaamaan, mut kutsun ei nyt kiinni muiden luokse enää ollenkaan. Ei oo haitee arvo, kun jutellaan aamut ole. Se on kyllä kovaa, kun huomataan muiden mennä. Ja sitten kun minä kaks, ja mitä hän seuraa kaks? Pitkä katse enää, sanoja ei tarvi. Ovi auki, nojaillaan vaan oven karmi. Mä asun täällä, toivotatko hyvää yötä? Ei voin tulla maaliin, jos sä et nyt syötä. Jos hän tuli